Premium Palator. No niin. Hello everybody, my name is Mobile Children. And today we're gonna play some Resident Evil 3. No niin, moi kaikki, mä oon Mobiili Jonne. Tänne tuota Ressa 3 Nemesis. Neekeri! Mulla on haulikko jo. Eikö se on rynky raakana? Katoppa tätä iitinkitun maudia. Okei, vaihda se hardiks takas. Jumala! Otetaan kun... Tehdäänpä tämmönen, että... Se väärä takia. Se on niin hardi kuin... Ei se on. Se on hyvän näköinen. Minä olen nainen, minulla on oikeuksia. Mistä vain toi kuoli? Tää ei oo. Käänny! Vittu! Ja nyt se vittu pyörii tuolla. Joo, mene hakemaan. Mä oon aushi! Täällä on aushi. Hyvä, vittu pojat, me kuolette. Jos me kuollaan, niin...